Tässä on Kola Janne ja se juo tässä nyt 1,5 litraa limsaa ja katsotaan onko se sille liian hapokasta. Aika alkaa nyt! Oi, tuo virhe kostautuu pian vielä fataalisti. Oi, menee. Nyt on mennyt kohta 40 sekuntia, kyllä sun pitää tehdä paremmin kuin Kolalle. Oi, siitä... Oi, 55 sekuntia. 58 sekuntia, 11 sadasosaa. Miltä tuntuu? Oliko liian hapokas? Ei. No niin, tässä on Kola Janne, voittaja. Oi vittu. No petsää jos.